No niin, morjesta morjesta, tässä on taas Korreli. Tällä kertaa videon aihe liittyy Swordhaven reputaationiin, eli toisin sanoen Swordhaven factioniin. Elikäs, siis. Ihan nyt ensimmäisenä käyn tuolla Wheel of Doomissa. Ja käyn katsomassa, saanko sieltä mitään. Todennäköisesti en saa mitään, kun eilenkään en saanut. Mutta otan riskin. Katsotaan sitten, tuliko mitään. Sieltä tuli Blade of Domination, ja sehän sanottiin, että, tai siis Dishonoredissa sanottiin, että se on helppo saada. Ja minä sen nyt sain. En tiedä kuinka helppo se on saada, mutta ainakin minulla kävi tuuri sitten. Joten, joo, mutta kuitenkin tämä kannattaa hankkia, jos tästä tykkää. Tämä on käsittääkseni rajoitetun ajan täällä vaan, että kannattaa hankkia. Ja tuota noin. Sitten siihen itse siihen Swordhaven Reputationiin. Menenpä sinne. Kuten näette, täällä on minulla muuten tuota parti. Pääsen paljon helpommin. Menen tästä. Kuten näette, minulla on parti tässä. Eli ne täyttävät tämän huoneen Castle 1337, missä minä teen näitä reputaation questeja, josta saa reputaation. Ja sitä enemmän siis on pelaaja huoneessa, sitä nopeammin nämä hirviöt syntyvät uudestaan. Tässä on siis ideaa. Ja kannattaa ottaa myös semmoinen serveri, missä on vähän pelaajia. Et, niin tota, se serveri on saattanut lagittaa vähemmän, niin sitten siellä tota, myös kaikki systeemit pelaa paremmin. Eli respawnit ovat muun muassa nopeampia. Eli tuota noin, siis heti asiaan. Elikkä tässä eilen aloin kehittämään tätä Swordhaven reputaationia, kasvattamaan sitä, aloitin sen jo eilen, ja se on nyt rank 9. Olen kehittänyt tätä noin 6 tuntia suunnilleen. Olen käytänyt siinä hyväkseni tietysti tuota quest-menu glitchiä, tuplaa reputaationia ja tätä partia ja Doom Knight Overlord Classia, joiden ansiosta tämä on siis erittäin nopeaa. Eli tämän, toisin sanoen, tämän saisi päivässä, jos jaksaa vaan pelata, eikä se nyt niin kauhean paha ole se tuntimäärä, mitä joutuu pelaamaan, että saatetaan 10. Niin tämän saa sitten siis päivässä alle 12 tuntia, vielä vähemmänkin, niin saa tämä rank 10, mutta minä en sitä vielä vetänyt rank 10, koska en jaksanut ihan syystä, että tänään on vielä aikaa vetässä. Ja tänään minä sen rank 10 otan sitten. Mutta nyt näet ensimmäistä kertaa minut tosi toimissa siis, kun minä teen jotain. Eli mennään sitten hommiin suoraan tästä näin. Eli aloitan nyt tekemään näitä questeja. Näistä saa siis hyvin XP:tä, jokaista saa 400, ei XP:tä, vaan 450 reputation XP:tä. Tämä on päivä questi, eli tämä voi tehdä kerran päivässä, mutta se on myös memberi questi, että tota, se voi tehdä vain memberit. Ja nyt aloitanpas heti tämän sitten. Näette, miten tämä homma sitten menee. Yritän mahdollisimman nopeasti saada suoritettua nämä questit. Ja sitten avataan vielä tämä täältä, joka näyttää nuo. Kuesti esineiden tilanteet. Kuten huomaatte, onnistuu hyvin nopeasti tämä tappaminen, kun on tota Doom Knight Overlord. Ja se taas johtuu siitä, että minulla kuluu niin, tämä ensimmäinen skilli kuluttaa vain 10 manaa, ja sen manan saa melkein aina takas tuolla normaalilla autoatakilla. Ja sitten mennään tämmönen kierros tästä aina. Eli tätä kierretään ympyrää. Tässä kannattaa varoa, ettei vahingossa myös Swordhaven, niin tuosta harmaasta nuolesta pääsee meinaa sinne. Tossakin on harmaa nuoli, mutta siihen nyt harvoin ketään osuu. Jos siihen osuu, niin se olisi aika outoa jo. Koska ei siihen kauhean helposti pitäisi osua. Ja tota, tämä videon nimi voisi olla vaikka Gorrelin salaisuudet, koska tota, kaikki ei edes käsitä, miten asiat tehdään helposti. Niin kuin. Eli siis, älkää siis ihmetelkö sitä, että
miksi mulla on monta rank 10, koska mä oon joissakin reputaationissa, reputation factioneissa, niin yrittänyt mennä mahdollisimman helposti ne aina läpi ne minun niin nämä tehtävät, tai nämä siis miksi sanon, nämä minun saavutukseni, yrittänyt päästä läpi mahdollisimman nopeasti siis. Mä en jaksa jäädä niinku paikalleni. Ja en tiedä tapaks mä näitä turhaa. Mä katson tässä tilanteen. Noin 2 questia on tehty, mun ei tarvitse tappaa noita enää. Älkää siis jos teillä Doom Knight Overlord classia, tai vaikka teillä olisikin se, niin älkää hakatko turhaan näitä näitä hirviöitä, jos te ootte questin tehny jo. Eli mä saan nyt tehtyä noin. Ja sitten mä saan tämän vielä tehtyä, niin sitten se olisi siinä. Joutuu vähän kiertämään tässä tällä. Niin. Mennään kohta takaisin siihen quest-menun glitchiin sitten. Sitten kun mä oon tämän ensimmäisen kierroksen on vetänyt. Eli tosiaankin. Quest-menun glitchi on kielletty. AM mielestä ja myös monella käyttäjällä lokkaaminen sisälle Adventure Questiin samalla tietokoneella on kielletty. Tämä tehkää omalla vastuulla sitten, mutta ei siitä oikein voi jäädä kiinnikään. Että ei sitä kannata pelätä. No niin, kaikki questit on suoritettu, sitten mennään alkuun ja sitten alkaakin se kunnon reputaation hankkiminen. Eli ensiksi painetaan tästä tämä. Sitten painetaan tästä. Tuhotaan se sinne. Siitä tuli 1000 plus 1000. 4 plus 400, 450 plus 450, se tekee 900. Tästäkin tuli 900. Eli mä eilen laskin näitä vähän. Näitä. Eli kuinka paljon niin kun saa XP:tä tietyssä ajassa, ja mä sain sellaisella sopivalla vauhdilla, niin sellaisella aika nopealla vauhdilla, etten pitänyt taukoja ollenkaan, niin 17 000 XP:tä 15 minuutissa, ja sehän on hyvä määrä. Ja sitten tänään sain noin puolessa tunnissa sen 30 000 XP:tä. Ja jotta tämä pysyisi mahdollisimman nopeana tämä reputaation niin hankkiminen, niin, tai jos yrittää mahdollisimman nopeasti hankkia, niin kannattaa aina klikata tuota hirviöitä, niin se juoksee sen luokse. Tai kannattaa hyökätä sen kimppuun aina autoatakilla. Oikeastaan piti se sanoa. Niin, ja sitten kun tulee tämmönen tilanne, kun näette kohta taas uudestaan. Näytän sen. Kun tulee tämmönen tilanne, että sun ei pitäisi tappaa, niin klikkaa tästä, se juoksee sinne. Pääset nopeammin tänne toiseen huoneeseen, eli siinä on järkeä, kannattaa tehdä se siis. Ainakin minä teen sen aina, niin. Ei tarvi juosta turhaa ja siinä menee aikaa. Ei siinä nyt monta sekuntia mene, mutta jos sitä määräsyttää tänne reputaation hankkiminen, niin sit kannattaa tietysti. Ja sitten kun toi questi on tehty, niin automaattisesti se tietysti painetaan tästä ja suoritetaan se, ja sitten painetaan vaikka tästä, säästyy taas aikaa. Painetaan tosta ja se juoksee automaattisesti, sä voit sitten tätä menua klikkailla siinä samalla. Siinä säästyy aikaa jonkin verran. Ja eli aina kun questi on suoritettu, niin tietysti se automaattisesti sitten suoritetaan. Eli accept. Muuten siinä sä tapaat niitä hirviöitä ihan turhaa ja sit siinä menee hyviä tappoja hukkaa. Siinä tuli taas suoritettua. Eli miksi mä tätä Shorthammer reputationia teen on se, että mä ensinnäkin mä tykkään kehittää
tai mä haluan kehittää mahdollisimman monta reputation factionia rank 10, mutta nyt tässä on se yksi syy se, että mahdollisesti tämä uusi tuleva Battle Mage, en tiedä mikä se nimi on, onko se Heavy Battle Mage vai onko se Battle Mage, todennäköisesti Battle Mage. Mä tapoin muuten tämä ihan turhaa ajatuksessani, niin älkää tehkö tuollaista virhettä. Niin kuitenkin, niin tämä Battle Mage todennäköisesti voi tulla kun Swordhaven Reputation Classicsi, eli se vaatii rank 10, että sä voit käyttää sitä. Tai siis ostaa sen tuota Reputation Shopista. Voi olla, että siitä tulee AC Classicin, mutta sillä nyt ei ole mitään merkitystä. Koska minä pääsen paljon helpommalla kuin tämän. Pääsee oikeasti paljon helpommalla, kun tekee tämän. Hankkii tämän 10. Ei tää on niin mahdoton. Tää on oikeastaan helpompi kuin Etherstormi. Vaikka jotkut se on Etherstormin kanssa aika helppo, että siinä seistään paikallaan vaan, mutta kyllä tää on paljon helpompi. Tää on jopa helpompi kuin Lore Masteri, vaikka Lore Masterissa seistiin koko ajan paikalla. Mutta se taas johtui siitä, että siinä sai niin hitaasti XP. Sillä lailla, vaikka seiso paikallaan. Noi. Mitäshän mulla mahtui sitä XP:tä olla äsken, ennen kuin mä aloitin tämän? Reputationia tässä Swordhavenissa. Oliko se jotain 39 000? En muista. Sen näkee sitten, kun tää video loppuu, niin sen näkee sitten. Ja kohtuu suoritettu ensimmäistä kertaa Castle Wright defeated tässä tämän pyörimisen aikana. Ja tosiaankin kaikista nopeiten näistä questeistä saa aina suoritettua yleensä tämä Arachnid Eradication. Ja sitten toinen on Boyfiends and Girlfriends. Ja hitain on Operation Nation. Koska niin siis vain jos sä pyörit, mutta jos sä seisot paikallaan ja hakkaat näitä, niin ei se sitten ole hidasta. Sit sä saat niinku nopeasti Operation Nationin, mutta kannattaa pyöriä ympäri tätä, ei kannata jäädä hakkaamaan näitä tiettyjä samoja hirviöitä. Nämä hirviöt kuitenkin respaantuu samaan kohtaan aina, niin jaha, toi questi on tehty. No vois oikeastaan lopettaa tähän kohtaan nyt tehdä tämä. Nyt katsotaan paljon, kun mulla on reputaationi. 48 000, eli sinne tuli, en ole ihan varma jotain, melkein 10 000 XP tämän videon aikana. Eli, joo. Tänään tulee rank 10. Sitten nyt tässä välissä vielä katsotaan, mitä täältä Reputation Shopista sitten saa. Eli Reputation Shopista saa ensinnäkin Blade of Sigilsin. Tää on ihan hieno mun mielestäni. On niitä hienompikin nähty, mutta tää on hieno. Vaatii rank 10 ja se ei maksa mitään. Sitten on Chaotic Sword of the Losti. Mä saisin sen nyt jo. Sitten Dragon Bone Blade. Ei ole kauhean hieno. Silver Gradient Claymore. Ihan ok. Sword of the Lost. Ihan ok. Ceremonial Rifle. Ihan ok. Royal Sword. Haven Bow. Ja sitten Combat Engineer's Wrench. Siege Mauli ja Sword Haven Morningstar. Draconian Poleaxe. Vaatii rank 10 kanssa. Silver Poleal. Ja sitten on Combat Engineering. Courtiester. Tää taisi vaatia rank 9, jos väärin muista Courtiester. Dungeon Master. Noble Falconer. Pactagonal Knight. Eli tämmönen ritari, kun tässä kuvassa on, rank 10 vaatii. Ei ole mikään yllätys toisaalta. Ja sitten Swordhaven Diplomatia. Diplomat's Ponytail, Diplomat's Record, Dungeon Master's Helm, Harvardian Scott. Eli kun näitä on ihan hemmetistä tässä. Nämä on kaikki samannäköisiäkin, vaatii rank 10 tai hattu. Tää ei vaadi. Sitten on Pactagonal Helm, taas vaatii rank 9. Sitten on kapet vielä. Joo. Ei sitä muuta sitten tällä kertaa, että muistakaa, että Battle Magen takia mä tätä teen, eli Battle Magen Classin takia, eli kannattaa teidänkin aloittaa tämä reppaaminen, vaikkei se klassi tulisikin tänne Swordhaveniin, mutta tää on helppoa reppiä. Moro!